Oo, se onkin muuten se morista. Ajattelin tuosta suorittamisesta tuon sielun tehtävän osaltakin nyt vähän jutella. Kun siihenkin voi tulla herkkää semmonen puskemisen ja tavoittelemisen energia, että kun sitä lähtee ehtimään ja löytämään ja tekemään, niin sit niinku siitäkään ei tarvi ottaa semmoista liikaa suorituspaineita sen suhteen ja semmosia että ei tarvii niin löytää tai niin tulla periaatteessa miksikään, että siinä voi herkkään mennä vähän harhaan, että siihenkin tulee semmonen suorittamisen ja puskemisen energiaa ja muutenkin kaikkea elämän luomishommaan, niin sit se liikaa puskeminen ja semmonen suorittaminen sen luomisenkin kanssa ja se voi aiheuttaa siellä semmoista kitkaa. Et tuntuu, että ei niinku onnistu mikään ja se ei niinku lähde tavallaan oikealla jengalla sit se asia ja juttu liikenteessä. Et siinä pitäisi olla semmoinen köykäinen energia kuitenkin, että semmoinen iloinen tekemisen meininki kautta pieni haasteellisuus kuitenkin, että se on silleen balanssissa se tekeminen ja oleminen. Että käytännössä ja teoriassa noin niinku vaan antautuu sille, kuka pohjimmiltaan on. Että ei niinku tarvitse tulla miksikään tai tavoitella mitään. Pitää meillä joku päämäärä olla aina, on hyvä olla ja ei voi olla ihan niinku tai siis voihan sitä olla ihan vaan olla ja oleilla, mutta sekin jossain vaiheessa varmasti ruppeisi tympäsemään ja sit se niinku pitää joku hyvä määränpää olla, vaikka se voi vaihtua siinä matkan varrella. Mutta joka tapauksessa niin liikkua siinä elämän virrassa ja flowssa sitten eteenpäin. Että vähän ehkä kuulostella sitä, että milloin liikkuu ja milloin olla ja milloin päästään irti ja milloin luoda ja sitä semmoista rytmiikkaa haistella, mikä tuntuu sitten hyvältä itselleen. Se antautuminen vaan siihen just, että kuka pohjimmiltaan on ja ei tarvii siinäkään silleen tavoitella mitään, niin se helpottuu se puskeminenkin sitä myötä. Sitä on tietysti hankala välillä, että ei niin kuin aina muista, että
mikä sitä on pohjimmiltaan. Ja sitten elämä ohjailee ja haastaa ja sille vienosti, lempeän vienosti muistamaan ihmistä sitten kuitenkin, että mikä se on niin kuin tarkoitusperiään. Pyrkii niin kuin laajentamaan sitä ihmistä ja ihmisyyttä. Siihen se ihmiselo pohjimmiltaan pyrkii. Että jos ei lähde vaikka sille omalle tiede- tai polulle ja niille sielun täyttymyksille ja muille, niin voi ne elämän haasteet käydä vielä kovemmaksi ja kovemmaksi, että se vähän niin kuin ohjastaa enemmälti sitten sinne päin. Kyllä sitä aina elämässä pärjää tavalla tai toisella. Kyllä se niin kuin se elämä kantaa aina, vaikka voi olla monia vaikeita ajanjaksoja ja niiden elämän haasteiden ja kriisien osalta, niin se kuitenkin aina joka kriisin ja elämänvaiheen jälkeen tulee sitä parempaa elämää tilalle. Ja niin kuin sisäisessä maailmassakin, niin myös niin kuin ulkoisessakin, että ei se niin kuin poikkea siitä. Ja se sen oman sisäisen rauhan ja sen mitä on pohjimmiltaan, niin kyllä se niin kuin heijastuu sitten ulkoiseenkin todellisuuteen ja se käytännössä ihminenkin 5 ihmisen yhteen laskettu summa, niin jos on lähipiirissä tai lähipiirin yhteen laskettu summa, niin kyllä se huomaa siinä lähipiirissä aina sitten myös sitä muutosta, kun se oma sisäinen maailma muuttuu ja heijastelee sitten sinne ulkoiseen todellisuuteen myös. Ja siitä energiasta, mikä sitten niissä menee kullakin, niin siihen niin kuin kiinnittää huomioon, että onko se semmoista pelkopohjasta vai rakkauspohjasta, että se, niin se energia menee tuppaa tietysti kasvamaan ja silleen vaikuttelee sitten kollektiivisesti kokonaisuudessaan. Joo. Ja kun havainnoin omaakin elämää aina pitkälti ja taaksepäin, niin kyllä se just aina vettää sitä puoleensa, mikä se sisäinen olotila on ollut. Ja
tietysti kaikki alitajuntaiset ohjelmistot, mitä on saatu lapsena, niin uskomukset ja kaikki, niin kun se ihmisen alitajunta kehittyy siinä 1-7 vuoden aikaan, niin sillä käyttöjärjestelmällä sitten plus sitten traumataakoilla ja karmallisilla hommeleilla entisistä elämistä, niin niillä repullisilla aivioita lähdetään tähän elämään suorittamaan, niin se tavallaan ohjautuu niiden mukaisesti, että mitä siellä sit kantaa sisällään. Mut se kuitenkin on hyvä, että niitä voi muuttaa ja purkaa ja käydä läpi ja silleen eheytyy, mutta se siitäkin voi monesti tulla semmosia suorituksia ja hirmuista hakemista ja tolskaamista senkin suhteen, että siinäkin semmonen antautuminen vaan, että on just nyt just hyvä ja se vähentää siinäkin sitä puskemista ja sen semmoista. Että lähde vaan tekemään niitä omia juttuja ja se on just sen oman elämän arvona, että se voi tehdä siitä sinulle parhaan mahdollisen elämän ja se on siihen oikeutettu ja mikä se on sitten. Pääasia, että se lähtee sieltä sydämessä käsin se toiminta ja sieltä korkeimman universumin tai Jumalan kautta, että ei sitten mene pahasti ainakaan harhaan. Joo. Mulla on tässä oikeastaan tämä ihmeen pienet tajat tulla tähän ja tää lähti tuolla pulahtamaan ja tää on oikein kirkasvetinen järvi ja vedetkin alkaa olla aika lämpimät, niin nähdäänpä ensi kerralla. No niin, ei muuta kuin oikein hyviä. Ei kun rauhaa ja rakkautta kaikille. No niin, moro.